Meillä on pitkä aika luettu Sannoukkalan kolumnia, tai tuntuu ainakin se, että siitä on pitkä aika. Vähän olisi jälkikäteen miettinyt, että ehkä välttäisi, koska ne on niin samanlainen, tietynlainen paatus ja semmoinen idioottimaisuus, mutta tota, mennään taas sitä, nyt kyllä kiinnostaa itseäni, että on koulutukseen liittyvä asia. Ja... Tämä on myös osa sitä tosi vanhaa keskustelua, että jotkut jossain vaiheessa tajuavat, että hetkinen, koulutus, po politiikka vaikuttaa koulutukseen koulutus on tullut jostain, se on aina ollut samanlaista ja näissä minua kiinnostaa siis se, että et miten paljon ihmisiltä puuttuu semmoinen ikään kuin pedagogiikan historia, semmoinen historia, mikä liittyy siihen, että miten koulumaailma on muodostunut, että et meidän koulumaailma se on ollut hyvin erilainen eri aikoina ja sitä on ollut kehittämässä erilaiset reformistipedagogiikot, reformisti kuten vaikka John Dewey esimerkiksi joka saattoi olla silleen, että hetkinen, kouluissahan pitäisi olla paljon enemmän kokemuksesta, kokemuksen kautta oppimista. Että ihmistä oppii nimenomaan siitä, että ne tekee asioita ja toiminnallisesti ja muuta. Ja tämän tyylinen asia on vaikuttanut siihen, että miten opetusta tehdään. Senkin voi sanoa, että se on tietyllä tavalla arvoasia. Niin koulu ei voi oikein päättää, että maailman pitää olla tämmöinen ja se tulee aina heijastelemaan tämmöistä maailmaa. Että jos esimerkiksi maailma muuttuu ympärillä, niin koulun pitää vastata siihen kysymykseen, että hei, me ei enää opeteta ihmisiä tähän ympäristöön, koska tätä ympäristöä ei ole olemassa. Tämä oli myös esimerkiksi teollistumisen kysymys. Että jossain Saksassa huomattiin, että kaupungistuminen ja teollisuuden kehityksen kautta se, että maailma on hyvin erilainen, ihmisiä on muuttanut maaseudulta, niin me ei oikein voida opettaa samalla tavalla, kun me otettiin maailmassa, mitä ei ollut olemassa. Niin Sitten ihmiset tuovat yllätyksen sillä, että mitä vittua, koulu, koulu muuttuu, mitä. Koska ympäristö muuttuu, niin koulu muuttuu. Mitä tää on? Mistä on kyse? Mä en ymmärrä mistään mitään. tämä on ihan järkyttävää. Mutta okei, mennään tähän kolumniin. Mä en tiedä, puhutaanko tässä kuinka paljon tähän, mutta mä, mä niin päättelin jotain otsikosta. <laughs> ja sitten ingressistä, mutta tota, joo. Seta ja herätysliikkeet eivät kuulu kouluihin. Jättäkää lapset rauhaan. Annettaisinko lasten olla lapsia ilman, että raudataan kouluihin elokapinan maailmanlopumanaan ja, ja muita aktivisteja vuorottamaan omaa tuskaansa, kysyy Iltalehden koluministi Sanna Ukkola. Kotona on jo vuonna 1973 julkaistu a Aapinen, joka on suunnattu suomenkielinen oppikirjaksi tokaluokkalaisille. Ennen kuin päästään G-kirjaimeen, alkaa jo ideologian tuputus ja neuvostojärjestelmän silmitä ehkotus. Sivulta tuijottaa Leeninin kuva. Leinin on meidän johtajamme ja opettajamme. Leenin on kaikkien, kaikkien työtä tekevien ystävä. Leenin rakasti lapsia. Hän toivoi, että he opiskelisivat hyvin. Hänen suuri työnsä elää ikuisesti. Vieren sivun runo on nimeltään Kremlin tähdet. Kirjahylöstäni löytyy myös nigerialaiskirjailija Chimamanda Ngozi Adichien pamfletti Meidän kaikkien pitäisi olla feministejä. Kirjan sivuilla opetetaan muun muassa, kuinka naiset kärsivät sukupuolestaan, kuinka heidät opetetaan pienestä pitäen häpeämään ja niin uskomaan, että he ovat syyllistyneet johonkin pelkästään syntymällä naiseksi. Jotkut muistuttavat, että köyhillä miehilläkin on vaikeaa, mikä on totta. Nyt ei kuitenkaan ole kyse siitä. Sukupuoli ei samaa kuin yhteiskuntaluokka. Köyhilläkin miehillä on miesten etuoikeudet Adichia selostaa. Adichien pamfletti jaettiin kaikille Suomen ysiluokkalaisille muutama vuosi sitten opetus- ja kulttuuriministeriön tuella. Aiheesta nousi äläkkä sillä feminismi myös poliittinen aatesuunta. Suomessa toimii esimerkiksi feministinen puolue ja kriitikot pitivät pamfletin jakamista opsille puhtana aivopesona. Mutta tässäkin silleen, että no en oleta, että kauhean moni oikeistolainen tietää mitä Snellmannista, vaikka luulisi, että tietäisi, mutta tota, <coughs> sekin on ollut poliittinen projekti tota, muodostaa ikään kuin yhteistä kansakuntaa, muodostamaan semmoinen romanttinen kansallisidentiteetti, jonka pitäisi näkyä koulumaailmassa ja se näkyykin ja näkyikin. Ää, toki se näkyy silloin joskus aikoinaan paljon enemmän, mutta siinäkin on suora poliittinen aatesuunta ja vire, Joidenkin mielestä se on objektiivisesti, objektiivista hyvää ideologiaa, mutta siis tämä on aina tämmöinen, että ihmiset on jossain mitä politiikka vaikuttaa kouluun, ei kai herran aika, mitä ihmettä, ei koskaan ole vaikuttanut. Se mitä, te, mitä tota, kirjoitukset vaikutti, niin se oli tota, ää, ei, ei se, se, se sai ne raamatusta, se, ää, se oli korkeata totuutta aljeneelta, mistä ihmiset olettaa kaikki sellaiset tietynlaiset arvomaailmat, mitä löytyy koulusta, että ne vaan tulee jostain tyhjästä, tai joku koulu Jeesus, joka on antanut niin jossain vaiheessa ihmisille tiedoksi, että hei muuten periaatteessa nämä on hyviä asioita. Ihan vaan siis sekin, että mietitään se, Silläkin on oma ideologinen pohjansa, mistä se tulee, ja filosofinen pohja ja kulttuurillinen pohja, missä se tulee. Että miksi me korostetaan kouluissakin yleissivistyksen merkitystä. <coughs> Mutta sitten tässäkin on myös siis sellainen asia, että Öö, kun koulut heijastelee myös sitä ympäröivää maailmaa, niin oppilaalla on täys mahdollisuus olla vaikka eri mieltä siinä, että ihmisillä pitää olla ihmisarvo tai jotain tällaista. Että se on koululaisille ihan mahdollista olla. Okei, okay, kokeessa se oletetaan tietyllä tavalla vastauksena, mutta periaatteessa mietään siis mietitään ylipäätään se mitä opetetaan, niin hän pyritään opettaa se, että tämä on ihan sama, mikä sun mielipide on, että vastaa vaan se, mitä kirjassa opetetaan. Mutta sitten ne, mitä ei opettaa, varmaan tätä terota, että sulla on oikeus olla mitä tahansa mieltä, <laughs> että tämä ei välttämättä. Että kyllä, varmaan opettajat sanoi, että tämä on vaan näin, koska kirjas lukee näin. <coughs> mutta tota, Vai miltä kuulostaisi lapsille suunnattu pamfletti? Meidän kaikkien pitäisi olla kokoomuslaisia. No Itse asiassa se on siellä opetuksessa ja minä itsekin sain kokea sitä et, et, tota, Yhteiskuntaopissa on kyllä ihan juurtettuja näkemyksiä, ideologisia näkemyksiä, poliittisia ideologisia oikeistolaisia näkemyksiä jotka ei semmoiset näytä, koska ne on objektiivisesti oikealla, tai siis oikeassa, ei oikealla, vaan objektiivisesti oikeassa, jolloin ne ei ole poliittis-ideologisia näkemyksiä, ne on samanlaisia totuuksia kuin 1 plus 1 on 2, Ni niitä ei voi kyseenalaistaa, ne on vaan automaattisesti totta. Yle uutisoi viime viikolla, kuinka Turun kouluissa järjestettiin viime vuonna lopulta konservatiivisen herätysliikkeen kansanlähetyksen tuella luomislabra nimellä kulkevaa osittain tunnustuksellista toimintaa. Kansanlähetys muun muassa vastustaa naispappeutta ja suhtautuu kriittisesti sukupuolineutraaliin avioliittoon. Luomislabra opetti lapsille esimerkiksi synnistä kemian kokeiden siivellä. Seurakuntalainen lehdessä Luomislabran kansanlähetyksen juniorityöntekijä iloitsi, että jo 14 Turun alakoulua on avannut ovensa toiminnalle. Ajattelin, että Jumala on avannut ne ovet, hän hehkutti. Kaupunki ohjeisti aivan oikein kouluja pysy pysymään opetussuunnitelmassa ja pidättäytymään yhteistyöstä ideologisten toimijoiden kanssa. Konservatiivisilla herätysliikkeillä ei pitäisi olla mitään asiaa kouluihin, samaan aikaan kun koulu pyrkii eroon tunnustuksellisesta opetuksesta. Mun mielestä niillä on asiaa, mutta sitten se pitää vain miettiä, mitä se tehdään. Et tota, ö, kokoomuksellakin on mun mielestä asiaa koulumaailmaa. Ei ole mitään ongelmaa siinä. Et jos vaikka miettii jotain politiikkatoreja, mitä koulut järjestää, niin niissähän kutsutaan eri poliittisista nuorisojärjestöistä tyyppejä paneelikeskusteluun, mutta myös ikään kuin siis pitää pöytää sinne ja selittää, että siellä on vaikka kokoomusnuoria, kristillisdemokraattinuoria, jos niitä löytyy ja mitä tahansa muita puolueen nuoria kertomasta poliittisesta toiminnasta. Tämä toki tapahtuu yläasteella eikä asteella tai lukiossa itse asiassa. Mä en ihan varma, että kuinka paljon itse asiassa tapahtuu yläasteella. En itse asiassa tiedä, mutta ainakin lukiossa tapahtuu. niin, niin tässä mielessä. Ja äh, tämä on myös normatiivista sanoa, että koulun tehtävänä <totaa>, opettaa ympäröivästä maailmasta, mutta tota, <totaa> se, että, että koulussa opetetaan, niin he on olemassa tämmöisiä ryhmittymiä. Mutta tietenkin siinä mielessä voi ajatella vähän samalta tavalla kuin joku journalistinen mediakin, että mistä kaikista pitää kertoa. Et jos on joku äärimmäisen Ö, marginaalinen ryhmä, jolla ei ole melkein mitään vaikutusta yhteiskunnassa ja muuta, niin sitten se on tietenkin aika kysymysmerkki pyytää semmoista selittää niitä asioista. Mutta toki jos se taas kerran on jollakin tavalla siinä joku sivistyksellinen pointti, että se on hyvä tietää tai se auttaa ymmärtää jotain ilmiötä tai, tai vaikka siis joku hyvin äärimmäisen marginaalinen ryhmittymä kertoo, minkälaista on olla äärimmäisen marginaalinen ryhmittymä, niin ihan osuva, o, osuva porukka ker kertomaan siitä. Mutta mitä tulee vaikka feminismiin, niin on aika... Sä, sä oot periaatteessa typerä yhteiskunnassa, jos et ymmärrä, mitä feminismi tarkoittaa. Ei tarvi olla samaa mieltä sen kanssa, mutta mut on aika omituista olla tietämättä, mitä feminismi on nykyään, koska se on niin läpileikkaava monessa eri asiassa. O, var, olisi varmaan vaikea. Mä no, itse ei. Mä, ei. mä, mä en sano, että olisi vaikea vastu, vastustaa feminismiä, jos ei tiedä, mitä se on. Se on näköjään aika helppoa. On aika paljon vastustajia, jotka ei tiedä mitä haju, mitä feminismi tarkoittaa. No saa silti vastustaa sitä. <tosik�> että, ja, ja, unohtakaa se pointti. <tosik�> Hänen kaupungin puolestaan päätti järjestää tänä vuonna peruskoulun 6 9 luokkalaiselle ihmisoikeusjärjestö Setan sateenkaarityöpaja ja seksuaalisen suuntautumisen ja sukupuolen moninaisuudesta. Työpajoja ohjaavat Setan omat ohjaajat. Työpajat ovat osa opetussuunnitelmaa, eli pakollisia kaikilla. Mutta tässäkin taas, että jos sä vastustat öö, seksuaalivähemmistöjä ja sukupuolivähemmistöjä, niin sä voit silti vastustaa niiden olemassaoloa, mutta tota, eihän niinku, se, että sä tiedät niiden olemassaolosta, niin on vähän silleen, että totta kai se kertoo asiasta silleen, että et, et joo, meidän mielestä ei pitäisi tappaa tämmöisiä ihmisryhmiä, niin saattaa olla tämmöisiä näkemyksiä, ja se on tietenkin normatiivista, siinä on semmoinen, niin kun, että yrittää sanoa, että miten maailman pitäisi olla, että joo, toki siinä on semmoinen vi vivahde, mutta ei ole mitään ongelmia periaatteessa muodostaa erilaista näkemystä siitä. Koulumaailmassa on pikkasen vaikea itse, kun ikään kuin opettaa sillä tavalla, että kaikki olisi objektiivista ja neutraalia. Että tota, ä, sä voit sanoa, että et, et, joo, tässä on maapallo, tässä on Helsinki, tässä on käsi. Niin et, sun opettaminen olisi vähän hankalaa, jos siinä ei voi olla minkäännäköisiä semmoisia jotain, että pitäisikö asioiden olla näin koska koulu itsessään niin itsestään selvästi jo sanoi, että tämän tyylinen opetus, mitä me annetaan, on hyväksi teille. Se on itsestäänselvä, pitäisi olla lauseke. Oppilaat ei voi olla sillä, että no, mä en ihan varma, että onko tämmöinen koulutuksellinen sivistys, mikä teidän opetussuunnitelmassa on, niin mun arvojen mukana. Mä en kuuntele mitään, mitä tässä sanotte. En tule pois. Ero luomislabra opetuksissa ja setan työpajoissa on se, että toisessa kaupunki puuttui toimentaa toisessa kaupunki itse järjestää sitä. Ja veronmaksajat pulittavat siitä koituvan 100 000 euron kustannuksen. Seta ei ole pelkkä ihmisoikeusjärjestö, vaan myös vahvasti ideologinen lobbaaja. <laughs> siis, ihmisoikeusjärjestöt on ideologisia ja tosi usein lobbaajia, koska tosi usein on sillä, että hei, täällä on joku vääryys tässä yhteiskunnassa, me pitäisi tehdä tälle jotain. Et, et, siis sydänliitto on myös järjestö, joka tekee, no en vahvasti ideologinen, no, voi itse sanoa, siis näissä vähän unohdetaan siis, että on vaikea löytää mitä järjestöä, millä mitä poliittista tehtävää. Että siis joku sydänjärjestö, niin ne puhuu sydänoikeusten, sydän sydänvaivaisten puolesta, ne on etujärjestö. Ja mikäli on joku epäkohta yhteiskunnassa, missä ei oteta huomioon sydänvaivaisia, niin he, he poliittisesti lobbaa sitä, että tota, äh, tällaista tapahtuu. Öö, esimerkiksi vuonna, eikö joo, enkä täällä mä olin vielä tässä kappaleessa, jolla on oma poliittinen ohjelma, tavoitteet tulee vaan hallitusohjelmaan omat setan satainkaari-kansanedustajan sitoumuksen allekirjoittaneet ehdokkaat vaaleissa. Mutta toki mä en ole tutustunut siihen setan materiaaliin, Et mä en tiedä, sanotaanko siellä tyyliä, että kaikki heterot pitäisi tappaa ja on olemassa vaan, tota, e, e, j, j, mä en tiedä mitä, mitä siellä voisi lukea, teidän kaikki pakko olla homoseksuaaleja, mä, mä tiedän. Ja, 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 jos siellä lukee tämmöistä, okei okay, joo, ehkä vähän omituista koulumaailmaa. Esimerkiksi vuonna 2019 Seto vetosi nuoriin, jotta nämä äänestäisivät eduskuntavaaleissa. siis niin kuin ylipäätänsä. Niin kuin, he kannattaa äänestää. Mitä vittua? tai ideologista. Alaikäisten kannattaa setä mukaan lähteä puolueiden tai ehdokkaiden tukiryhmiin tukea ehdokkaitaan somessa ja puhua vaaleista täysikäisten kanssa. SETA kehotti tukemaan translakeja kannattavia puolueita ja listasi myös sopivia ehdokkaiden nimiä eri vaalipiireistä heistä ylivoimainen enemmistö oli, tuli vihreästä tai vasemmistoliitosta. Siis, äh, puhutaan nyt siis, äh, katsotaan mikä tämä linkki on. Äh, siis tämä on niiden blogikirjoitus. Niin kuin, siis puhutaanko tässä nyt niin kuin, että... <coughs> tässä puhutaan tästä blogikirjoituksesta eikä siitä, että se olisi mennyt koululle ja sanonut, että äänestäkää näitä ehdokkaita. Mä en nyt ymmärrä tätä näin tällä, tällä tavalla. <lostaa> Jos joku järjestö on vaikka kannattaa, että, että sydänvikasella olisi paremmat olot, niin yllättäen se sanoa, että hei kannattaa äänestää tämmöisiä henkilöitä, jotka äänestää sen puolesta. Mikäli ne kaikki olisi vaikka perussuomalaisissa, niin ne vetoaisi, että äänestäkää perussuomalaisia. Että tosi, tosi, joo, tosi mielenkiintoista, jännä asia. <lostaa> <lostaa> Sitä mukaan sukupuolia ei ole vain ihminen voi olla sekä mies että nainen yhtä aikaa, jotain siltä väliltä tai jotain ihan muuta, jolke taas ei ole sukupuolta laikaa. Tämä on itse asiassa ihan linjassa opetushallituksen nykyisten ohjeiden kanssa. Se on myös meidän tieteellisen käsityksen kanssa yhteisessä ymmärryksessä riippuu, että mitä sä ymmärrät tieteellisen käsityksen. Tämä on siis aina mielenkiintoinen asia, että, että, meillä on joku omituinen näkemys siitä, että, luonnontieteiden näkemys. Esimerkiksi laille ei ole mitään merkitystä, koska ei meillä ole mitään tieteellistä ymmärrystä siitä, mitä lait toimii, siis juridiset lait. Ei, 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 mitään haju. Ne on jotain että minkälaisia lakeja meillä on yhteiskunnissa, <laughs> koska ei niitä löydy luonnosta. <laughs> Näytä, missä lukee, että omistusoikeusasiakirjat luonnossa, häh, missä. <totulut> tämä on vähän tämmöinen samanlainen, äh, mennä se käyttää ableistista termiä, tota, tämä on vähän samanlainen siis semmoinen, niin kuin, uh, mitä tämä selittää, että siis, et, et, et sä, jotenkin vaan kiellät ymmärtämässä jotain tiettyä todellisuutta, ja sä oot vaan silleen, että no, en, mä en nä... jos biologia sanoo näin, niin sinä, että ei tässä voi, tavoilla olla mitenkään muuten päin tyylisestä. Mä en yhtä mieltä lämmittävää nähdä konservatiivien moraalipanikki milloin mistäkin. Se on jännää. Mutta siis just se, että ää, riipä, sun, sun tää on tämmöinen mielenkiintoinen, että mä en tiedä, millä on Jos, jollakin, jos sanotaan vaikkapa, että esimerkiksi se, että mitä sä performaat miehuttaa ja naisautta, niin voi vähän vaihdella, ja se voi vaihdella sun elämässäkin aikana. Se että sun pitää alkaa tekemään niin. Tai jos, jos, puhutaan, että hei, homoseksuaaliset tekee näin, niin sun ei tarvi harrastaa homoseksia. No, niin joku kommunikoida Aina kommunikoida, että joku aina kauheessa. ei mitä helvet, ei ku... Nyt, Seppo, sun ei tarvi harrastaa homoseksi. Ah, on herran aika, mä pelkäsin. <tosikin> Koska vähän omituista, että sanotaan, että, että, että siis, kun siis tämä on kyllä semmoinen asia, että konservatiivit ei vaan sano tätä ääneen. Ne ei vaan sano ääneen sitä, että ne haluaa väkivallan ja muilla keinoin pakottaa ihmiset tietynlaiseen traditionaaliseen käyttäytymiseen, jossa ei suvaita poikkeamia siitä. Tätä ei haluta koskaan sanoa ääneen, sen takia se on niiden viestintä aina ristiriitasta. Mutta mitä halutaan sanoa, niin on oikeasti se, että jos joku erkki päättää, että se haluaa olla vähän naiselle, niin se hakataan. Tai siis niin kuin, en ehkä sano suoraan väkivaltaa, mutta siis periaatteessa pyritään siihen, että on sosiaalista kontrollia siihen. Jonka sä näet niissä tilanteissa, että jos joku on kuuluu seksuaali- tai sukupuolivähemmistöön, niin niillä on perhe, joka ei suostu ottaa ne lasta takaisin, ennen kuin se käyttäytyy tietyllä tavalla, niin se on vähän se sama konservatiivinen puoli. Me ei hyväksytä sua ihmisenä, että sä käyttäydy niin kuin me käyttäydytään, ellei että sä tee näitä mielivaltaisia sukupuoliriittejä tai muuta. Tämä on se, mistä puhutaan. E eikä ne myöskään tue sitä identiteettiä. Eli tyypillisesti tilanne voi olla se, että sulla on vaikka justiin saa eri nimi, koska sun nimi ei, se on niin maskuliinisesti koodattu, että se ei ole sulle sopiva nimi enää. ja se vaihtaa sen nimeä, ei suostu käyttää sitä nimeä. Jolloin ne taas niinku kerran niinku pyrkii siihen, että pyrkii kontrolloimaan, minkälainen ihminen sä oot. Ja jos sä mietit, niin konservatiivisuushan ei ole mahdollista, ellei ole olemassa tämmöistä kontrollia koska jos kaikki saa itse päättää, millä tavalla ne toteuttaa kulttuuria, niin kulttuurihan häviää tietyssä mielessä. Eli konservatiiveilla on aina tietynlainen intressi käyttää väkivaltaa, tai ei välttämättä, me tarkoittaa, kaikki konservatiivit hakkaamassa kaikkia, mutta se on yksi niistä ulottuvuuksista, mihin mennään, jos muu ei auta. Ja on se ollut, siis mietitään nyt kaikkea sitä, että jos koulussa on käyttäytynyt väärällä tavalla eikä sovi muottiin, niin siis väkivaltaa on käytetty siellä. <laughs> mutta sen ei tarvitse olla suoraa väkivaltaa, fyysistä väkivaltaa, vaan siis se vaan henkistä väkivaltaa. että se on haukutaan, sua eristetään, eristetään ei, ei kohdella ihmisenä, kaikkea tämän tyylistä. Ja sen toiveena on, että sä muuttaisit itseäsi. Sehän on kontrollia. Ja siis tietenkin myös herran aika vasemmistolaiset myös kontrolloi ihmisiä. Et, et se on vähän meillä ihmisiä sellaista tietynlaista yhteisökäyttäytymistä. Et jos meillä muodostuu löyhästi tietynlaisten arvojen mukaan toimivia yhteisöjä, niin me reagoidaan negatiivisesti, jos joku poikkeaa siitä. Et, et jos, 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 mä menen turvalliseen tilaan ja mä heittää sinne jotain blondivitsejä, niin se yhteisö reagoi muun negatiivisesti. Ja sen negatiivisen reagoinnin tarkoitus on saada mun olla semmoista, että mä en halua olla sieltä, yrittää poistaa mua siitä tilasta. Ja jos mä en millään tavalla poistu, niin ehkä sitten käyttää väkivaltaa lopulta siinä tilanteessa. Tällä vaalikaudella seta toivoma uudistus meni läpi ja seuraavaksi järjestö haluaa, että sukupuolen juridinen vahvistaminen ulottaa myös alaikäisiin. Setä kannattaa lisäksi sukupuoliristiriitaa kokeville alaikäisille ja lykkäviä hoitoja. Siis mä luen, että kouluissa on varmasti järjestellä enemmän kuin mieluisaa. Ö, on hyvä, että lapsilla opetetaan, että ketään ei saa syrjää. Yhdenvertaisuus on tärkeää ja kaikki saavat olla sellaisia kuin ovat, mutta siihen ei tarvita poliittista lobbariryhmää. Nyt kuitenkin aktivistiporukka, aktivistiporukka, nähdään mielenkiintoisia erilaiset termilliset lataukset, mitä yritetään tehdä. Äh, saa vihreän kortin opettaa lapsille äärimmäisen kiisteltyjä ja herkkiä aiheita, koska sen opetukset ovat uusimpien muotivuotoisten mukaisia. Äh, nämä ei ole millään tavalla kiistettyjä akateemisen tiedon puolella. Siis puhutaan siitä, että on erilaisia sukupuolikokemuksia, se on itsestäänselvä asia. Äh, se, että pitäisikö olla... Se, että pitäisikö se olla kontrolloinnin piirissä. Eli taas kerron tämä, että jos yhteisössä joku yrittää tuoda esille jotain uutta identiteettiä, niin sen käyttää henkistä ja, tai, tai fyysistä väkivaltaa poistaakseen sitä. Et, et siinä on se ulottuvuus. Toinen ulottuvuus on myös se, että annetaanko ihmiselle mahdollisuus siihen. Eli tämä, no tämä ei nyt ihan suoraan mene saavutettavuuteen. Mutta no, mut se olisi mm. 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 mut no, mut ihan hyvä esimerkki, että sanotaan, että vaikka näin, että joku on et well, ja pyörätuolissa drugiej, ja se ei pysty menee pyörätuoliin mihinkään, koska kaikki on tarkoituksen rakennettu sillä, että kukaan ei pysty liikkumaan pyörätuoliin sillä toiveella, että ne, jotka liikkuvat pyörätuolilla, vaan tappaisi itsensä. Siinä kukaan ei käytä suoraa väkivaltaa, mutta kaikki tilat on tehty sellaisiksi, että voi mennä edes niihin tyylisesti. Ja tämmöistä kontrollin muottia voi miettiä siis senkin kautta, että et silloin, kun meillä on ollut paljon homofobisempia yhteiskuntia, ja me käytän nyt homofobisia siinä mielessä, että kun se oli aika äh, rajoja rikkovaa, että jollakin miehellä oli vaikka meikkiä tai pukeutui naismaisesti, niin sitten olla, voidaan olla joissakin paikoissa, että hei, sä et voi tulla tänne, jos sä näytät tuolta. Mitä se on? Kontrollointia. Mitä selitetään se asia? No se selittää jotenkin, että, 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 ihmisillä on herkkä moraalinen reaktio tähän, joten ei pidä aiheuttaa ihmisiä, saada ihmisiä vihaseksi sen tämmöisen provosoivan olemuksen kautta tai jotain muuta tämmöistä. Koska ihmistä vihasi siitä, että joku ei noudata niiden yhteisiä, yhteisöllisiä kulttuurisääntöjä ja käyttäytymistapoja. Tämä keskustelu on mielestäni mun mielestä mielenkiintoinen. Että oikeastaan tämä keskustelu on vaan siitä, että, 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 että periaatteessa puhutaan siitä, että voidaanko me kontrolloida eri keinoin ihmisten käyttäytymistä kulttuurillis kulttuuri tai sosio kulttuurillisesti tai sosiokulttuurillisesti käytännössä. Sosiaalisesti siinä mielessä, että paheksutaanko, yritetäänkö me sulkea ulos ihmisiä, jotka on erilaisia, ja kulttuurillisesti sillä, että yritetäänkö me luoda sellaista kulttuuria, että näin oikein tehdä. Ja se, mitä sitä kulttuuria luodaan, on keksiä kaiken näköisiä jekkuargumentteja tai muita tämmöisiä, että että et millä ei sanota suoraan tätä, vaan yritetään sanoa, että joo, me, me kyllä arvostetaan kaikkia ihmisiä ja lässyllää, liiva laapa, mutta jos sä oot ton näköinen, niin ei. siinä <tosikos> si si mielessä aika, ä, aika, tylsä keskustelu, eikä kauhean semmoinen, että pitäisi kauhean paljon ainakaan mun mietteä, että kumman puolella mä on siinä, mutta tota, mä ymmärrän siis konservatiivien, koska jos sä oot konservatiivi, niin periaatteessa siis sun on pakko hyväksyä se, että, se, että sun pitää pyrkiä kontrolloimaan muita ihmisiä, mutta se on vähän tämmöisessä ilmapiirissä vähän vaikeaa, kun myös oikeistolaisuudessa tulee se, että yksilöllä on vapaus toimia niin kuin se haluaa, niin sitten yrittää miettiä, että miten me voidaan antaa yksilön toimia, mitä se haluaa, ja samaan aikaan rajoittaa sen toimimista, mitä se haluaa. Nämä on näitä isoja ristiriitoja, minkä pitää olla tekemisissä. Ja, koska se opetukset ovat uusimpia mukaisia, ja se kertoo olevansa hyviä ja kauniita puolella. Mutta tämäkin on myös mielenkiintoinen, koska oikeistolaiset, kuten Sanna Ukkola, tekee sitä, että tota, ää, ne reagoi tosi paljon tähän kaikkeen. Ja siis se on kyllä konservatiivinen reaktio, koska sitten siellä on silleen, että hei, mun ympäristö muuttuu ja mä en halua, että se muuttuu. Ja mä puhun tästä tosi paljon. Kaikista huvittavimpia nämä on just silloin, kun jotkut, jotkut tyypit yrittää vaikka puhua translaista, jotkut perussuomalaista esimerkiksi, että miksi tästä puhutaan puhutaanko muitakin tärkeimpiä asioita. Ja sitten ne käyttää ihan vitun paljon puheenvuoroja siihen, että miksi tästä asiasta puhutaanko muitakin tärkeimpiä asioita, eikä puhu niistä tärkeimmistä asioista. Että ne, niin kuin, tästä ei pitäisi puhua. Tämän takia mä käytän 50 tuntia tästä aiheesta puhumiseen, että miksi tästä ei pitäisi puhua. Et sen, mä en tiedä, onko sitä kukaan huomannut, mutta siis sä voit olla vaan puhumat siitä aiheesta, sä voit puhua siitä jostain myystisestä tärkeämmästä asiasta. Se voi tietenkin on ihan ok tuoda esiin tulee siinä, niin, mitä mäkin teen, että, että tämä ei ole tärkeä aihe tai tässä pitäisi puhua jostain muusta, mutta sitten se on omituista jäädä luuppaamaan siihen, että vaan puhuu siihen, aino, ainoastaan niitä reaktioita siihen, että miksi tästä puhutaan, mutta ei mitään, mitään muuta sen tilalle. Viimeksi vihreiden valtuutettuna toiminut opettaja kutsui kadun valtauksistaan tunnetuksi nouseen elokapinan helsinkiläiskouluun esittelemään toimintaansa. Ja tässäkin on siis se, että, et mehän puhut, koulussa mä ainakin muistan, että puhuttiin esimerkiksi kanhista, ja kanhi teki ihan samanlaista. Niin on aika selkeää, että koska meillä on historiallisia esimerkkejä, mä en tiedä, onko sitten semmoinen, että väkivaltaista vallankumousta on parempi mainostaa kuin väkivallatonta, että mitäs nyt tässä sitten, mutta... On ihan järkevää ja sivistyksellistä, että oppilaat kuulee ensi kohdassa, siis ihan niistä, jotka itse tekee sitä, omia kokemuksia ja näkemyksiä, miksi ne tekee sitä. Et sit myös pedagogisessa mielessä pitäisi ymmär pystyä jollakin tavalla näkemään ne jotenkin täysivaltaisin toimijoina. Että ne, mä olen käyttänyt Mutta siis et, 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 et näkee, että ne pystyy itse kyllä arvioimaan. Että ne, et ne ei ole sillä että jos niille laittaa elokapina sinne, sitten ne kaikki on se, että mennään valtaan No niin, moro, <min> mä lähden <valta> <min> Mm -mm. Ennen kouluhin kutsuttiin poliisi kertomaan, mikä on. Tässä, tässä ei ole mitään poliittista tai arvoihin liittyvää eikä ideologista. Mm -mm. Mm -mm. Nyt nuoret joutuvat kuuntelemaan tunneillaan lairikkoamiseen kannustavaa äärijärjestöä. Saako huonomman käytösnumero, jos kieltäytyy kuuntelemasta? Ja tässä on myös siis se, että se on vähän siis semmoinen kysymysmerkki tästä. Nyt on erilaisia pedagogisia virtauksia aika paljonkin, että miten niin lähestyy oppilaiden opettamista, mutta on esimerkiksi mahdollista, että sä vaikka olet tällä hetkellä Venäjällä, niin onko se hyvä, että sä oot Venäjällä saanut semmoisen opetukseen, että kaikki, mitä opetetaan koulussa on aina oikea viranomaisesti, eli esimerkiksi poliisi on aina oikeassa, kannattaa kuunnella niitä. Et siinä on jotenkin äärimmäisen lyhytnäköistä aina, että mitä suhtautuu opetukseen. Et onko Suomessa aina niin, että Suomessa tulee olemaan täysin uskottavat viranomaiset, tietenkin Suomessa on täysin uskottavat viranomaiset, poliisihallituksessa oli puolet jossain vaiheessa syyttäessä erinäistä korruptioepäilyistä ja muista, mutta siis äh, täysin luotettava viranomainen niin, ja viranomais. Ai ja mitä se työ- ja elikeinoministeriötyyppi, joka on syytettynä ihmiskaupasta? Äh, vaan sattuu välillä. niin, tota. Äh, suomessakin täysin luotettavat viranomaiset voi jossain vaiheessa ei-luotettavia. Et siis varmaan on hyvä myös kouluissa kertoa tosielämästä ja oikeasta maailmasta, että on olemassa tilanteita, missä ihmiset on eri mieltä vaikka valtion kanssa. Ihmiset on vaikka eri mieltä viranomaisten kanssa. Ja ihmiset vaikuttaa ehkä muidenkin kuin puolueiden kautta ja valtiovallan kautta. Niin ehkä. Vanhempia pitäisi kuitenkin pystyä luottamaan siihen, että kouluissa opetetaan neutraali neutraalia tietoa. Vau. Wow. Mä, mä, oon joskus miettinyt, että et, et olisi ihan kiva striimissä käydä läpi kaikki oppikirjat ja etsiä sieltä neutraalia tieto sille, että tota. neutraalius on vähän sil... demokratia ei ole neutraali termi esimerkiksi. Et, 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 et se on ihan selkeän asenteellinen termi. Se poissulkee tiettyjä hallintomuotoja. Esimerkiksi diktatuuri on mahdollinen hallintomuoto. Mutta kun me puhutaan demokratiasta, niin me puhutaan silleen, että et se on hyvä arvo ja diktatuuri ei. Et, tässä on esimerkiksi yksi, epäneutraali asia. Ja tämä on myös sellainen pohdinta pedagogiikkaan opetuksen ylipäätänsä, että onko meillä mitään dogmaattisuutta. Että pitääkö meidän aina olla jotenkin nollatilanteessa? Että meidän joka kerta aloittaa uudelleen keskustelua? mitä jos diktatuuria syvä asia? Että Platonilla jotain hyviä argumentteja siinä. Että nyt jos ohjaisit laivaa matkustajien äänien perusteella. Että eihän se nyt ole hyvä idea. tai, tai mitä, naisilla olla äänioikeus, Ää, pitääkö naisten koskemattomuutta arvostaa, et, onhan meillä ollut historiallisia hetkiä, että, et ei ole ollut, että, et, et saa vapaasti avioliitossa raiskata ja tällä, että, et, pitäisikö meidän taas aloittaa keskustelua tästä? Niin, kun, et, sekin on myös pohdittava asia, Ää, et, missä vaiheessa ikään koulumaailma vaikka sanoa, että tota, jo itse asiassa avioliiton sisäinen raiskaus ei ole hyvä asia, tämä, tämä ei ole nyt neutraali, tämä pitäisi olla faktoihin perustuva, ei voi olla mielipiteitä muistaakseni ennenkin oli jo Persukoulun yläasteella ihan poliisi, ilman poliisia opetuksessa tietoa kansalaistottelumattomuudesta. No, todennäköisesti on, luuliset että kuuluisi, tai ainakin oma, omaa yhteiskunta oppiin kuului, mutta siitä on pitkä aika. Ne kannattaisi säännöstä ensi vaaleissa, en kuule tiedä. Vaikuttaa silti ihan sama, että mitä, tota, mitä äänestää. Eli se oli, mä luulin, että se oli tarkoituksellinen typo toi persokoulu vaikutti hyvältä vitsiltä. Uh, nuol mielenterveysongelmat ovat aika pommi. eikö hetken, täällä vielä. Mä unohdin, että mä ihan loppuun Uh, Faktaa perustuvaa tietoa. Ei näkemyksiä eikä mielipiteitä. Koulun tehtävä opettaa indoktrinoida. Ko- mä jotenkin toivoisin, että et, et, et mä voisin pakottaa Sanna Ukkola henkin historiakurssille, mutta siis ää, koulu on aina indoktrinoinnin jollakin tavalla. Et siis, kun on tapahtunut erilaisia isoja sosiaalisia muutoksia sen kautta, että on kaupungistuttu ja teollistuttu ja muuta, niin siis siellä on ollut paljon pedagogiikan ajattelijoita, jotka on ajatellut, että meidän pitää miettiä, että mitä varten me opetetaan vittu ja sitten se, että, että miten me valmistellaan niitä uuteen maailmaan, niin se on nimenomaan indoktrinointia, että et siinä indoktrinoidaan eri tavoin. Siellä on esimerkiksi indoktrinoitu ja ajateltu, että se on hyvä asia, kun tässä Nelman ajatteli, että, että on hyvä indoktrinoida ihmisiin sellainen kansallis, ö, nä, niin näkemys. Että, että Näkemys siitä, että me ollaan romanttisesti kansallisesti suomalaisia. Se on nähty hyvänä indoktrinaationa. Mutta nyt tässä näitä asioita, kun näitä spinnataan aina sillä että ei tämä indoktrinaatio, on, indoktrinaati, on objektiivista totuutta, mitä kerrotaan faktana ihmisillä. Että se on fakta, että Suomessa on kansallislauluja, pitää olla kansallislauluja, ja se on fakta, että me kaikki ollaan suomalaisia. Älkää kysykö multa, tai se opettaja, älkää ikinä kysykö, mitä suomalaisuus tarkoittaa. Teidän pitää vaan tietää, että suomalaisia. Älkää missään nimessä niin todellakaan kysytään nyt niin mä alkaa kysyä mä määrittelykysymyksiä tässä. <laughs> Et ensimmäinen ristiriitainen asia, mikä on siis tota, pedagogiikassa, on just se, että et, et mun pitäisi ikään kuin opettaa jotain tar tarkoitusta varten ää, tota, näitä lapsia, mutta mut mä en saa itse, mun omat arvot ei saisi vaikka näkyä siinä tai jotain tällaista, niin semmoinen voi olla aika hankala asia, eikä sitä oikeastaan voikkaa mitenkään, koska ihan vaan sekin tavoite, että sä koet merkityksellisenä opettaa lapsia on, se on arvoihin perustuvaa. Kun nämä on just tämmöisiä asioita, että aina kun sä voit vastaa kysymykseen, että, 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 että mun ei tarvitse tehdä näin, niin silloin siinä on jotain arvoja liikkeellä. Et, et, toki siis esimerkiksi mä voin vaikka miettiä, että mun ei tarvitse olla sarjamurhaaja, mutta se, on niin kuin, se ei ole ehkä niin vaikea eettinen kysymys. Et, et tietenkin meillä on helpompia ikään kuin eettisiä kysymyksiä arjessa ja käytännön elämässä. Ja sitten, että esimerkiksi että se, että ihmiset oppii asioita, on hyvä asia, niin se on ehkä vähän sellainen helpompi eettinen kysymys, mutta minkälaisia asioita ne antaa niille. Kasvatus perustuu arvojen antamiseen lapsille. No se on osa sitä, mutta myös totta kai ihan siis käytännön taidotkin ja vaikka laskentataitoja ja muutkin. Mutta tietenkin sitten siinäkin on just se, että, että mitkä on niitä hyviä taitoja, mitä pitää opettaa lapsille. Ja kyllä esimerkiksi työelämäintressit on aina vaikuttanut siihen, että mitä halutaan, että lapset oppii. Et, ja sitten on korostettu jotain tiettyjä taitoja, mitä ne ei välttämättä oikeasti tarvi, mutta työelämä tykkää tosi paljon, että niillä on niitä taitoja. To, to, no toki siis siinä mielessä, että jos kaikki menee töihin ja tälleen, niin tietenkin voi sanoa, että, että ei ne on pelkästään jonkun yhden osapuolen intressi, mutta vaan lähinnä, että ihmiset ymmärtää, että siinäkin tehdään arvovalintoja aika paljon, että mitä, mitä opetetaan opetussuunnitelmassa minkälaisia rajauksia siihen tehdään, erityisesti historiaopetuksessa. aika monessa maassa on vähän ikävää historiaa, ja sitä saatetaan olla kertomatta. <laughs> Suome Suomella ei ole mitään, Suomella ei mitään luura kuin Täällä oli vaan, tota, äh, ei ihmiset tiennyt, että kun ne meni ss pataljoon ne ei tiedä, ne ei ollut mitään hajua, että mikä vittu on natsisaksi, ne ei ole mitään hajua niiden politiikasta muusta, ne oli vaan se, että ehkä mä voisin vaan mennä sotimaan tonne jonnekin. Ja toi vaikuttaa ihan tosi kivalta. Ja mennään ehkä tonne sotimaan tyylisesti. Ähm, nuorten mielenterveysongelmat ovat aika pommi, joka tikittää parhaillaan koulussa. Annettaisinko lasten olla lapsia ilman, että roudutaan elokopina maailmanlopun tai muita höyrypäisiä aktivisteja? Höyrypäisiä? No niin. omaa tuskansa lasten kannettavaksi. Konservatiivisten herätysliikkeiden ja poliittisten aktivistien pitäisi pysyä kaukana kouluista. No, riippuu miltä tavalla, mun mielestä ei. Siis on, niillä on sivistyksellinen rooli. Uskokaa tai älkää. Tai usko sinä, että sanoo Ukkola tai älä. oikeasti koulun viimeinen paikka, ne roudutaan minkään värisiä aktivisteja. Opetus kuuluu opettajille, me emme tarvitse uusia Pirkkalan monisteita. Mä en tiedä, koska Ukkola, koska kuulet että saattaa olla jotain tai intressejä. Tota, juttu. Esimerkiksi eräs Jouko Piho on ollut opettaja, käsittääkseni eläkkeellä. Mutta mut, mut Jouko Piho on varmaan ehkä vähän jonkun verran vaikuttanut nuoriin siinä omassa opetuksessaan. Että tota, ää, siitä, on, siitä, on vähän vaikea, vaikea estää tietyssä mielessä. Joo. Tuli itse asiassa mieleen, että yhtenä esimerkkinä, että miten vaikka toi oma filosofia opettaja teki tosi, tosi hirveän asian. Siis se oppikirjassa ei ollut yhtäkään naista mainittuna, niin se lisäsi tota tai se on semmoisen moniste, missä oli lisäyksen Simone de Beauvoirin tota, äh, filosofiaa. Se oli tietenkin ihan hirveätä ja kauheat vaikuttamista. Ja meistä kaikista tuli feministejä ja kukaan ei osannut enää ajatella yhtään mitään silloin lukiossa. Tota. ihan hirveätä. Ei tosta tullut hirveä kohu, kohu olisi tullut esille. Et anna Uhko olisi varmaan kirjoittanut kolmeneja siitä. Toki varmaan kyseinen filosofian opettaja Arno Kotro olisi myös voinut kirjoittaa niitä kolumneja itsekin. Mut joo, semmonen kolmni. ei sillä muassa mitenkään kiinnostanut, mitä Sanna Ukkola oli sanottavaa, mutta tämä oli itse asiassa vähän, ää, ehkä jotenkin tähän koloon ihan hyvä jotenkin sillä pohti uudestaan ehkä tätä arvomaailmaa, mikä liittyy koulutukseen. Joka aina yllättää ihmisiä, että koulutukseen liittyy joku arvomaailma. Eikö se ole vaan objektiivista faktoihin perustuvaa. Että tota, ää, mä nyt ainakin toivoisin, että tota, ää, jossain vaiheessa ehkä tässäkin keskustelussa voidaan päästä eteenpäin.